Jääkiekon mestarien liigan ensimmäisen pudotuspelikierroksen otteluparit arvotaan tänään. Jokaisesta 8 lohkosta 2 parasta pääsee mukaan arvontaan. Arvonnassa joukkueet asetetaan 2 arvontakoriin, lohkovoittajat A-koriin ja lohkojen toiset B-koriin. Arvonnassa on vain yksi sääntö. Alkusarjassa kohdanneet joukkueet eivät voi kohdata toisiaan ensimmäisellä pudotuspelikierroksella. Mikäli arvonnassa näin käy, sijoitetaan B-korista arvottu joukkue automaattisesti seuraavaan ottelupariin. Arvonta on suoritettu, joukkueet asetellaan playoff-taulukkoon, josta näkee helposti mahdolliset seuraavat vastustajat aina matkalla finaaliin asti.